Yakuza. I have good news and bad news. No, not again. Good news is you're alive. Your operation was very expensive. My company paid. Now he owns me and you. Moi. Muisti itselle, älä luota kehenkään. Kuka on Stella Lampinen? Puolukka kuningatar. Eihän me olla puolukkabisneksessä. Ei, mutta Stella on sienibisneksessä. Ihana tavata. Tää on sienibisnestä, Petri. Manjana, nyt fiestan aika on. Jos sä taistelet gangsteria vastaan, sun pitää itse ryhtyä gangsteriksi. Nyt sä oot oikealla jäljellä. Nämä kadut johtavat aina samaan paikkaan, niin kuin ruumiit johtavat aina sinuun. Everything is under control. Viimeksi kun mä luotin suhun, niin sä menit ja kuolit. Jos kuolema on mulle jotakin opettanut, niin sen, että sienet ei ole vaarallisia. Vaarallisia on ihmiset.